Onko tämä väliä tämä laakeri vai mikä? Kyllähän tuo hei. Remmikin on löysä. On tämä jotenkin löysä. Oisko tuo? No on tämä minun mielestä ainakin. Ennen näin löysällä. Ei tämä ole ennen kyllä lonkkas näin. Kyllä minä eppälet tuon laakerin mennessä. Oisko tuo mennyt? Kolkkasehan tuo. Vai jos tuo on niinku... Jos se on tuumainen mitoitus, sehän voi olla, että se kuuluu. Niin. En tiedä. Remmin kiristää voi olla.